하여튼 히뿌리 히뿌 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 No niin, hiippu on nyt sisällä. Joo. Oho, mikä tuo? No niin, haljataan sut. Joo. Hyvää päivää. Wow. Yeah. Sun on kiinni tuolta, Ressu muuten karkkaa tuonne laitumelle, jos mä avaan ton pään. Niin pyöräytä tota, niin hippua tuossa, niin mä tuon Ressun tämän, eikö kostia tämän. No niin, jatketaan nyt. On kostikin tuotu. Nobody text me in a crisis. I believe that all of your dreams are the reason. You took my heart, all my keys, and my patience. You took my heart, I'ma sleep a decoration. Minä pistän hipulle suojat. Mä oon ihan harjata hipun harjaa. Harjatakseni. No niin, pistetään suojat sitten jalkaa. Hipulle siis. No niin, suojat. Menettekö te yhdellä kädellä? Sitten toinen puoli. Ei, ei. Okei, mä en osaa. Hippa koira. Tällä sain. Mä tippuu houkki, kun mulla ei oo vyötä näihin ratsastusparkkuihin, niin tosi kiva. Nyt mä pistän kypärän päähän, kun mä pistän suitset ja hipun. Eli tässä on mun ranskastushanskat. Tässä on kypärä. Paljon muuta, niin en ole se. Mä oon ihan tyhmältä. Heippa koira. No niin, nyt hippu on valmiina. Ja mä kuvaan sit, kun me tullaan sieltä, kun mä en pysty ottaa puhelinta mukaan, niin... Joo, heippa. Me just tultiin talliin.
No niin. Hippu saa nyt herkkua. Odota. Sulla, sä oot kiinni, Hippu. Joo, sä oot kiinni. Odota. No niin. Hyvä. Okei, joo. Nyt me ollaan lähdössä ja niin me ollaan pyörällä täällä, jos mietitte. Niin me mennään pyörällä kotiin ja sitten mä tulin hetki sitten kotiin ja joo. Ja joku teistä on kysynyt, että tai varmaan olette miettinyt, että miten van voi. Niin se on ihan hyvin. Tuolla se nukkuu. Jossakin siellä. Mutta mä aion lopettaa tämän videon tähän. Ja ihan by the way, mä kuvaan huomenna, on äitienpäivä. Mä kuvaan äitienpäivävlogin. Että se on niinku ensi video. Tulee äitienpäivävlogi. Joten stay tuned. Mutta siis. Kiitos tämän video. Muista tykätä tästä videosta. Ja tilaa tämän kanava. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Adios, amigos. Clamps.